Tässä kohta joku suojelua tarvitsee. Sinun luonnoltasi. Mitä? Ei mitään. Mitekseni vaan tässä höpisin? Mikäs nyt on hätänä? Mitäs luulet niin? Niin, mutta sehän olisi mennyt ihan Karin pihan yli. Kyllähän se nyt tietysti ymmärtää, että Karikin haluaa se pois pihalta. Karin piha. No pitääkö se sitä varten sitten vetää meidän peltojen yli? Että vanha äijä. Tiedäthän sinä sen Metsolan Erkin, sen hiihtäjän. Niin, se on sen isä. Ai sen? Ja on se semmonen perkele. Päivä! Päivä. Mitäs miehiä ja mikä on harjoituksen aihe? Me tehdään vaan niin kuin meitä on käskenyt. Äläkää nyt kehatko, pojat. Panette nyt ne tavarat kasaan ja pois tältä pellolta niin kuin olisitte jo. Ei mitään eksytty Ja jos ollut. nuo tavarat on vielä huomenna täällä, niin minä veän ne Valametilla tasaiseksi.